pelastusalan toiminta on niin hirveän leveä. Se on ehkä myöskin mitä koko meidän talo ei ymmärrä. Että ei se ole pelkästään punaisia tai valkoisia autoja ja kypäriä tai niin kuin palokypäriä tai minkä värisiä palokypäriä, vaan se on paljon leveämpi. Niin normaalissa kuin sitten taas siinä sodan-ajan olossa. Paloauton täkillä pitäisi olla osaaminen siitä ja tietämys siitä, että minkälainen järjestelmä meillä on sodan-ajan oloja varten. Toki siinä näkökulmassa, että peruspalomiehen tehtävät ei juurikaan muutu niin kuin sodankaan oloissa. Mutta kyllä siellä vastuuta tulee lisää heillekin. Ei se olekaan enää 1 vuoro töitä ja 3 vapaata. Ehkä. Ja mehän ei tiedetä sitä, että miten esimerkiksi niin kuin työaikasuunnittelu muuttuu tai miten sitä joudutaan muuttamaan. Me ollaan vähän vielä siinä lintukotoajatuksessa, että eihän se meille. Se on siellä kaukana siellä Ukrainassa saakka nyt. Mutta meillä on 1300 kilsaa rajaa sen saman naapurin kanssa, joka on tällä hetkellä koko ajan sodassa. Kyllä sitä ehkä pitäisi miettiä. Kaikissa laitoksissa on tehty sodanajan suunnittelua jo tosi pitkään. Osa on siinä vähän pidemmällä kuin toiset. Riskit ja resurssit on ihan hyvin erilaiset eri puolilla maata. Niin ehkä se, että saa sitä jaksamista siihen, että se vähän vähemmänkin tehtäviä tuottava harjoittelu ja osaaminen, niin se on aika tärkeää.